Rakkaat katsojat, tervetuloa Video Spacein joulukalenterin! Lokero numero 3 avautuu nyt! Ja hei! Jos olet ollut Video Space-kanavan katsoja tai muuten vaan seuraat, niin varmaankin tiedät sen, että yleensä mä puhun vähän erikoisimmista filmeistä. Meikäläinen puhuu kauhufilmeistä, splatterifilmeistä, actionfilmeistä, roskafilmeistä, science fiction-filmeistä ja joskus ehkä vähän seksifilmeistä ja sen semmosista hömpötyksistä. Eli kaikkea muuta about tästä on käsitelty, yleensä ei mainstreamia. Mutta koska on joulukalenteri ja on aika alkaa tällä vähän rauhoittuun tällä vuoden päätteeksi, niin ajattelin nyt ottaa tämmöisen vähän mainstreamimman filmin tähän käsittelyyn. Semmoinen elokuva, mikä on ollut semmoinen rakas elokuva meikäläiselle, ja tämä on tämmöinen komedia-elokuva, minkä varmaan moni voi ehkä tunnistaa. Tämä on Planes, Trains and Automobiles vuodelta 1987, ja sen on ohjannut John Hughes, ja siinä näyttelee Steve Martin ja John Candy näyttelee pääosaa. Tää oli Suomessa nimellä Vauhdilla Chicagoon, ja se on mielestäni kyllä paljon parempi titteli kuin tämä Planes, Trains and Automobiles. Se kuvaa paljon paremmin tätä elokuvan tunnelmaa ja luonnetta, jos niin voi sanoa. Tässä elokuvassa Steve Martin näyttelee tämmöistä Neil Pagea, joka on tämmöinen menestyksekäs maidosmies New Yorkissa töissä oleva henkilö. Ja hän on matkalla Chicagoon sitten perheensä luos. Kiitos päivälle Thanksgivingiin ja siis tähän alkavaan lomaan sitten. Ja hirveet ruuhkat on, hirveä kiire on sinne. Ja Neil Pagein vaikeudet alkaa heti matkalla lentokenttään, kun mysteerinen henkilö pöllii hänen taksinsa, tai niin ainakin Neil väittää. No, käy ilmi, että tämä mysteerinen henkilö on sitten tämmönen suihkurengaskauppias nimeltä Dale Griffith, jota näyttelee John Candy sitten, ja sattumalta hän sitten tutustuu tähän sitten tuolla lentokentällä, nämä miehet tutustuvat toisille, ja Neil Page on tämmönen introvertti henkilö, ja hän ei yhtään välitä tästä Dale Griffithistä, joka on tämmönen saakelimmoinen hölösuu sitten, ja sitten kuitenkin kohtalon pakosta sitten nämä kaksi miestä joutuu sitten tekemään yhteistyötä, koska kaikki liikenneväylät on katki. USA:ssa on hirveät lumimyrskyt ja semmoiset, lentokoneet ei pysty laskeutumaan Chicagoon, New Yorkista ja tämän tämmöistä, niin hirveän kiertotien kautta sitten he sitten alkavat tekemään reissua sitten kohti tänne Chicagoon. Eli tää on vähän tämmönen niinku road movie -elokuva. Ja tässä on nyt tosiaan keskiössä nämä kaksi hyvin erilaista miestä. Ja täytyy sanoa, että tää elokuva ehdoton vahvuus on nämä pääosa henkilöt, eli siis niinku tää Steve Martin ja John Candy sitten, että heidän kemiansa on kyllä niin kuin oikein hyvä, että se johtaa monen erittäin hauskaan kohtaukseen. Mutta siis tässä on paljon muistettavia sivuhahmojakin kyllä, kuten esimerkiksi tämä farmaria ajava sika-äijä ja sitten tämä justiin tämä You're Fucked -eukko tuolla siellä autovuokraamossa. On muuten ehkä filmi hauskin kohtaus, tämä autovuokraamokohtaus, missä tämä on muuten PG-13 elokuva, mutta siinä pudotellaan varmaan 30 F-bombia siinä kohtauksessa. Siinä meni R-ratingin kyllä sen kohtauksen takia tämä elokuva. Ei mun kannata sitä tässä selittää, että kaikki elokuvan nähneet tietää, ja jos ette ole nähnyt, niin suosittelen kyllä katsoa, se on hyvä kohtaus. Ja tässä on monta muutakin hauskaa klassikkokohtausta, kuten Those Aren't Pillows, eli mikään ei kyllä niin kuin herätä joulumieltä aivan samalla tavalla kuin pistää unenpöpperössä käsi toisen miehen pyllyvakoon kyllä. Että niin kuin, se on se hotellikohtaus on aivan klassikko. Tämä on hauska elokuva, niin kuin sanoin, mutta tämä on myös hyvin lämmin sydäminen elokuva. Että tämä on lopulta aika koskettavakin elokuva, sit kun paljastuu, että minkälainen mies tämä lopulta tämä Dale Griffith on. Että siis tämmöinen kohtalokas hahmo kuitenkin. Hän on sitten. Ja sitten musiikin on tässä tosi hyviä. Siis tämä on Iron Newborn tehnyt musiikit tähän. Sama henkilö, joka on tehnyt Mies ja alaston aseen filmiin musiikin. Taisi olla muuten Pet Detective, siis tämä Jim Carreyn filmi, Ace Ventura, tehnyt kans musiikin. Se on mun mielestä yksi niinku lempibiisejä on siis tämä niinku, se lopputeksteissä soiva sitten I can take anything, I've been with Dale Griffith, I can take anything. Kuunnelkaa se, löytyy varmasti YouTubesta se. Semmonen asia, mikä tästä tuli mieleen, että
Tässä on yksi poistettu kohtaus tässä Blu-raylla, mikä mulla on tässä. Se on semmoinen airplane food, eli tässä on pidennetty kohtaus sitä lentokonekohtauksesta. Ja sitten sitä piti sanoa, että niin kun, se on vaan yksi näistä lukuisista poistetuista kohtauksista, mitä tästä poistettiin aikanaan. Siis, niin kun, siis, tämä oli alun perin kuulemma 3-tuntinen filmi. Mä löysin hyvän video YouTubesta, mä pistän linkin tuohon, voitte klikata siitä. Hyvä filmi, hyvä video, missä kerrotaan, että mitä tässä jouduttiin poistamaan. Eli siis tästä tuli vahingossa 3-tuntinen filmi. John Hughes luonnollisesti joutui lyhentämään sen 2 tuntia. Studio sanoi vielä, että ei. 2 tuntia on ihan liikaa komedioita. 1,5 tuntia niin lyhensi. Siitä vielä 1,5 tuntia. Ja se on tosi sääli, koska se vaikuttaa siitä, ainakin videon perusteella, mitä mä katsoin, niin se on hyvin yhdistelee siinä videossa kässäriä ja sitten näitä trailerista löytyviä pätkiä ja semmoista ja spekuloi, että minkälainen se olisi voinut olla. Koska niin kun mä luulen, siis siinä on helvetisti hauskaa matskua. Siis mä en todellakaan sano, enkä kannata sitä, että hyvää leffaa pitää niin kuin mennä muuttamaan niin kuin pidentämällä sitä, koska se ei välttämättä enää ole sama filmi. Mutta tässä kohtaa mä ehdottomasti haluaisin nähdä kyllä tämän Director's Cut. Ja siis voin ainoastaan vaan toivoa, että tuota noin, niin, tämän koronan myötä sitten niin kuin filmiyhtiöt niin kuin ne on niin ahdingossa, että ne menisi penkomaan omia näitä filmiarkistojaan sitten ja sieltä kaivaisivat muun muassa tämänkin elokuvan sitten pidennetyn version, koska niin kuin I can take anything, I've been with Dale Griffith, oh yeah. Siis mä antaisin tälle kyllä, jos en 5 tähteä, niin kyllä 4 tähteä. Eli tää on semmonen hauska ja lämminhenkinen elokuva ja sopii varsinkin tällä joulun aikaa, vaikka tää onkin kiitospäivän elokuva, mutta niin kuin tää on semmonen, kyllä mä lasken tää jouluelokuvaksi. Tämä kannattaa katsoa, varsinkin jos tykkää Steve Martinista ja tota noin, niin John Candystä, ei Goodmanista. Ja tota noin, niin ei ole nähnyt tätä. Ja vaikka olisikin nähnyt, se kannattaa katsoa uudestaan. Tää on semmonen elokuva, mikä mä oon kattonut vaikka siis kuinka monta kertaa, mä jaksan tän aina katsoa. Tää on vaan niin hyvä kyllä. Oi. I can take anything, yeah. Joo, semmoista joulukalenteria tällä kertaa toivottavasti nautitte. Ja arvakkaa mitä, mulla piti olla Trading Places, mutta en mä löytänyt. Joku sikasatana on varmasti pöllyössä mun hyllystä. Jos mä saan sen kiinni, niin mä näytän sille jouluhenkeä, pääsee nauttii keskussairaalan jouluruuista sitten. No ei vaan, en mä tiedä, mutta Trading Places on loistava kans, mutta niin on tämäkin, jos ei sitä satu löytymään, niin suosittelen myös kyllä tätäkin, aivan sikä hyvä. Hei, kuten aina, pistä peukkua ja pistä kommenttia, jos sulle tuli jotain mieleen, mitä sä oot mieltä tästä leffasta, Planes, Trains and Automobiles, ja mitä mieltä oot joulukalenterista, jos on jotain toiveita, niin niitäkin saa aina esittää, ja kuten aina heitetään tähän loppuun sitten, että muista tilata kanava, jos ei se ole vielä tilattu, ja paina sitä peukkua tosiaan ylös, ja aina sitä liity-nappia. Voit liittyä kanavan jäseneksi. Tässä näkyy ruudulla juurikin näitä, näitä supersäkki-jäseniä, että he pääsevät Discord-serverille, näkevät jäsenvideoita ja ovat muutenkin awesome-tyyppejä. Mutta muitakin vaihtoehtoja on. Paina liity ja lue sitten lisää. Mutta hei, huomenna lisää joulukalenteria. Ai että, mitähän siellä silloin on? Ei mitään, tältä erää. Tosiaan, kiitos paljon sinua, että jaksoit katsoa. Ja hyvää päivän jatkoa sinulle. Kiitos. Moikka. No one's gonna notice, it's a tip of football.